Lämpimästi tervetuloa PACE-hankkeen juhlaseminaariin. Olen Marika Kylänen, PACE-hankkeen maajohtaja Suomessa. Aivan ihanaa, että teitä on näin monilukuinen joukko täällä tänään paikalla, palliatiivisen hoidon asiantuntijoita ja myöskin tulevia asiantuntijoita. Meillä on myöskin etäyhteydellä mukana kokonaisia luokkia, lähihoitajia ja myöskin sairaanhoitajia, hoitotyön johtajia ja erilaisia hoitotyön ammattilaisia. Kerron ensiksi teille tästä meidän tämän päivän ohjelmasta hieman. Eli me kerrotaan tänään tutkimustuloksia kansainvälisestä PACE-hankkeesta. Sitten meillä on esittelyssä 6 askeleen palliatiivisen hoidon koulutusohjelma. Sen jälkeen keskustellaan vielä tästä koulutusohjelmasta paneelissa, jossa meillä on mukana verrokki- ja interventioyksiköissä olleita hoitotyön johtajia ja myöskin PACE-koordinaattoreita. Ja sitten lopuksi käydään vielä läpi hieman eurooppalaisia suosituksia palliatiivisesta hoidosta ja sitten semmoista PACE-MOOCia, joka on kansainvälinen verkkokoulu palliatiivisesta hoidosta. PACE-hanke on ollut viimeisen 5 vuoden aikana täällä THL:ssä oleva eurooppalainen iäkkäiden palliatiivisen hoidon tutkimus- ja kehittämishanke. Meillä on ollut siinä mukana 7 maata Euroopasta, Alankomaat, Belgia, Englanti, Italia, Puola, Suomi ja Sveitsi. PACE-konsortio on johtanut Belgiasta käsin Luc Deliens ja Liv van den Blok. Meillä on rahoittajana ollut EU:n komission 7. puiteohjelma. Rahoitusta olemme saaneet 5,5 miljoonaa. Joten katsotaan tänään, mitä sillä summalla ollaan saatu aikaan. Teillä kaikilla on varmasti jonkun näköinen käsitys siitä, mitä on palliatiivinen hoito. Mutta kertaan sen kuitenkin vielä tässä. Eli palliatiivisella hoidolla tarkoitamme täällä tänään kokonaisvaltaista ja oireita lievittävää hoitoa, kun sairaus ei ole enää parannettavissa. Ja sen palliatiivisen ihan viimeinen vaihe niin on saattohoito. Ja se yleensä ajoittuu sinne viimeisille elinviikoille tai päiville. Ja saattohoitopäätöksen hän tekee aina lääkäri. Palliatiivisella hoidolla viitataan myös erityisesti yksilölliseen hoidon toteuttamiseen elämän loppuun asti. Keskeistä on elämänlaadun ylläpitäminen ja myöskin hoito toteutetaan potilaan, läheisten ja moniammatillisen työryhmän yhteistyönä. Ja kumpaankin palliatiiviseen ja saattohoitoon liittyy ajatus luonnollisen kuoleman sallimisesta. PACE-hankkeen taustalla on luonnollisesti väestön ikääntyminen koko maailmassa ja Euroopassa. Yli 60-vuotiaiden määrän ennustetaan jopa tuplaantuman vuosien 2000 ja 2050 välillä, 11% 22%. Myöskin dementian ennustetaan tuplaantuman vuosien 2000 ja 2030 välillä, aina 66 miljoonaan asti. Ja haasteena on myöskin se, että palvelurakenteen muuttuessa palvelutaloihin muutetaan yhä lähempänä kuolemaa. Näin ollen Euroopassa on selkeä tarve palliatiivisen hoidon kehittämiselle, erityisesti iäkkäiden pitkäaikaishoidossa. Ja tutkimuksellisesti on tärkeää huomioida, että tämänkaltaista laajaa eri maiden välistä vertailevaa tutkimusta ei ole tehty aikaisemmin. Taustalla on myöskin Euroopan neuvoston suositus palliatiivisesta hoidosta. Sen mukaan jokaisella jäsenmaalla tulisi olla oma palliatiivisen hoidon suunnitelma. Kehittäminen, jatkuva seuranta ja palveluiden koordinaatio tulisi tapahtua kansallisella tasolla. Myöskin palliatiivinen hoito, se tulisi olla integroituna osaksi sosiaali- ja terveydenhuoltopalvelujärjestelmää. Ja tämä siksi, että kaikilla olisi mahdollisuus saada yhdenvertaisesti palliatiivista hoitoa ympäri Suomen. Ja tärkeänä näkökohtana on myöskin turvata osaaminen. Ja
se tapahtuu tietysti palliatiivisen hoidon perus- ja jatkokoulutuksella. Meillä on omia suosituksia myöskin Suomessa. Viimeisimmät on STM:n tekemät vuodelta 2017 joulukuussa, eli ne on hyvinkin tuoreet. Ja meillä on lähtenyt kehittäminen jo vuodelta 1982, jolloin lääkintöhallitus antoi suositukset terminaalihoidosta. Ja tässä viimeisimmässä STM:n suosituksessa siellä on kehitetty kolmiportainen palliatiivisen hoidon malli. Ja se, mille tasolle meidän PACE-hanke sijoittuu, on perustaso A. Eli meillä on tässä tutkimuskohteena kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon yksiköt Suomessa ja kuten näissä kaikissa kuudessa maassa Euroopassa. Muita tasoja ovat erityistaso ja vaativa erityistaso. Toki nämä tulokset ovat sovellettavissa joka tasolle. PACE-hankkeen tarkoituksena on verrata ja kehittää ympärivuorokautisessa hoidossa asuvien iäkkäiden palliatiivista hoitoa ja hoitojärjestelmiä Euroopassa. Me ollaan kehitetty myöskin kuuden askeleen palliatiivisen hoidon koulutusohjelma ja meillä on tarkoituksena integroida sitä edelleen hoitoyksiköihin. Ja olemme tutkineet myös tämän koulutusintervention vaikuttavuutta ja toimeenpanon onnistumista. Ja toki meillä on paljon hyviä käytänteitä palliatiivisesta hoidosta ja olemme pyrkineet jakamaan niitä tämän hankkeen aikana. Meillä on ollut kaksi osahanketta tai oikeastaan osatutkimusta. Osatutkimuksessa yksi meillä oli yhteensä 322 toimintayksikköä näissä kuudessa maassa, eli suhteellisen hyvä määrä. Ja niin oli Suomessakin. Meillä oli mukana 91 toimintayksikköä Suomessa ja keräsimme paperisin lomakkein tietoja palliatiivisesta hoidosta. Meillä oli mukana niin lääkärit, kuolleiden asukkaiden omahoitajat, hoitohenkilöstöä, joilta kysymme osaamiseen ja asenteisiin liittyviä kysymyksiä. Lisäksi meillä oli hallinnollinen lomake, jossa kysyimme yleisesti ottaen palliatiiviseen hoitoon liittyviä kysymyksiä. Osatutkimuksessa kaksi meillä oli koulutusinterventio. Siinä oli yhteensä 80 toimintayksikköä Euroopassa mukana. Suomesta oli 12. Jaoimme edelleen interventioyksikköön, joka sai tämän meidän koulutuksen, ja sitten verrokkiyksikköön, joka ei saanut koulutusta. Ja tämä siksi, että pystyimme katsomaan, että vaikuttaako tämä meidän koulutusohjelma sen hyvän palliatiivisen hoidon kehittämiseen. Kuulemme näistä osatutkimuksesta yksi ja kaksi tässä tänään enemmän yksityiskohtaista tietoa. Annan ensimmäiseksi puheenvuoron Harriet Finnesoferille, joka on tämän koko meidän hankkeen äiti. Hän on tuonut hankkeen THL:ään vuonna 2014 erittäin laajalla asiantuntemuksellaan ja laajoilla kansainvälisillä verkostoilla. Ilman Harriettia meillä ei olisi tätä hanketta täällä. Ole hyvä.